Sehän on kohta traileri lyötävä. Tässä lähtee yhdellä toisella järvellä käymään. Missä tullaan talvella käytyä, ne käymään siellä ahvemestoja kyttämässä. Siinä, siinä haavessa, kun järvessä on isoja haukia. Niin nyt alkaa olla syksy, alkaa veet alkaa vilnemmin, niin nyt alkaa olla haavejahtuu paikka tuossa kohdalla. Se on muuten ihan uusi traileri tämä, että se on samalla ostettu kuin vene. Tai samalla ja samalla, että sehän tuli veneen mukaan. Auri on muuten hävinnyt pihasta. Ei tarvinnut ilmoitus antaa, että löytyi kun löytyi ostaja. Sehän on Tsiikki lopettanut uraan, niin Tsiikki on eläkkeellä, niin mullekin varmaan 5 vuoden päästä sitten, niin Lahden mäkimontussa on sitten valot sammuu. Valot, kamerat sammuu. Ja siellä on viimeinen tuo show sitten, kalaesitys. Tullut vitu isot altaat sinne monttuun ja siellä vedetään kuhaa ja on ilotulitusta. Kuhaa noussut, ne raketti lentää veestä samalla. Ja siellä pidetään kunnon kalaa, se on tullut ihan kaatomaan sitten. Pitäisi itsekin sitten 5 vuoden päästä viimeistään jäädä eläkkeelle. Näistä hommista, niin eiköhän sitä siihen mennessä ole saavutettu kaikki. Kaikki mitä tässä kalastuksessa voi saavuttaa. Viimeinen päästä muistakaa, Lahden mäkimontussa viimeinen kalaesitys. Tieltä kuuluu mölinät. Käypäpä kahtomassa, että onko se Eemi tiellä. Jouko. No. Terve. Terve. Häh? Puussako te olette? Puussahan ne oli pojat siellä. No ei, mikö se tiellä on. Mitä? Onko se Eemi täällä tuossa marja hommissa? Joo. Onko se Eemi täällä marja hommissa tuossa? Siellä sitä on vitamiinia puskissa, kuule. Vitamiinia on puskissa. Elikkähän pojat vänkö liian ylös, niin ei tarvi palokuntoa kuuttua. Tämä moottorsaha on otettava sitten, niin... No mikä se, Eemi? Mikäs tiellä? Elää mene sinne latvaan, kun se katki. Pojat on poikia. Eihän sille... Et sinä pääse kameraan. Joo. Siinnehän se tullu. Kyllä! Minä olen tämä runnin lordi. Lordi ja hevonenhan on tulossa tuossa sitten kanssa, niin pitää lordilla olla hevonen. Niin meille tullu hevonen. Vaimolle piti hommata hevonen. Mutta tuolla on sitten tuo, kato, että saapko sitten tänne mitään paikkoa, minne se vähän aettaisi joskus ensi kesänä, mutta. Tuonne yhteen toiseen paikkaan tullut sitten se hevonen muuten, missä sille on paikka, niin pitää käydä sitten ratsastamassa. Saattaa nähdä ehkä ratsastusvideolta ja tämmösiä, kun tullut hevonen. Pitäähän se hevonen olla, lordilla pitää olla hevonen.
Ai, ai, ai. Eikö tässä? Ihan rentoa sunnuntaipäivää täällä perheen kanssa ja touhutessa. Ja huomenna sitten tuos vähän kalahommia tuossa ja näin poispäin. Semmosen niin videohan, jollahan on ehdotus, että voisi tehdä yhden jakson, että katsojat valihtu, että millä minä kalastan, mutta se nyt on jää vähän epäselväs, että mulle nyt epäselväs, että se kohta jää sitä, että laitettavas valot tänne. Se kohta jää epäselväs, että niin kuin millä minä kalastan, että mitenkä se, niin kuin se katsojat valihtuis sen vie. Että valittako ne niinku... No en minä tiedä, mutta jotain se jää mulla nyt auki vähän, niin sanotusti. Voinhan minä kalastan jolla katsoi valitsemilla jutulla, mutta kun se jää epäselvästä millä. Mutta tuossa saattaa olla kuule haavelle. Kovaa nyt syksyllä, jos tätä flässiä. Tätä isompaa tätä flässiä. Siinä on kyllä semmonen pikkukalan jäljitelmä, että pois alta. Tuo musta happe. Sitä voisi testata. Mutta eipä tässä tämä. Minä lopetan lärinät nyt tähän ja palataan sitten ensi videossa ja ihmetellään lisää. Mutta tietenkin niin voitte laittaa niin ehdotuksia muuten siitä. Muuten, että minkälaista kalastusvideota haluatte nähdä. Mutta joka tapauksessa niin automaattisesti niin ilman sanomisiakin niin haakihommia on tulossa ja plää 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 kuhaa ahven. Mutta tietenkin, että minkälaista jotta erityistä plää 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 kertokaa itse. En osaa. Sitten jos sillä nyt joku hyvä idea on, niin sitten jos sillä niin sillä kommenttikentässä on joku hyvä idea jollain, niin vähän sen mukaan sitten, että joka on niin iäniä saanut eniten, niin semmoista voi ihan lähteä kahtomaan. Että sillä niin kuin tietää vähän, niin kuin, että mitä se enemmistö haluaa. Kun lähtisi ottamaan jokaista yksittäistä ideata. Mutta sitten semmoista voin niin kuin harkita, että mikä on niin kuin iäniä saanut. Mutta ei tässä tämän kummoisempia. Minä lopettelen tähän ja laittelen videota linjalle. Se on näkemiin.